Ei, tää on jotenkin rikki. Sä voit kyllä mennä seisoo siihen, että sä näytät paljon isommalta. No. Meillähän on tapana silleen, että jos tulee kaukaa tai vieraita, niin keksiä joku oikein spesiaa. Oikein semmoinen, oikein niinku spesiaa. Mäkin on tullut kotoa asti, mäkään en tiedä vielä. Kukaan? Jännittää. Tää oli. Väännetään kättä. Ei. Meillä on semmoinen vauhdikas aihe tällä kertaa. Meillä on Bondi-visa. Eikä, onko se sama visa? Oh. Eri kysymys. Ja aivan mennä samat kysymykset viimeiskään vielä. Mutta tää on joukkue Bondi. Joo, se on joukkue. Joo, tää on ihan ainutlaatuista. Saadaanko me tasoitusta, kun meitä kun kaksi teitä on kolme? Teillähän on vaan kaksi väärää vastausta. Meillä on kolme. Aivan. Mutta jos me saatais aina yksi ilmanen oikea vastaus väliin. Mä oon kattonut nyt kaikki ne Bondit, että mun meidän pitäisi olla vahvoilla. Onko se Bondit kertoa aikaisemmin, niin olisi voinut niinku perehtyä? Me eilen tää keksin. Ai siis kuottaja keksin. Kuka oli viimeisen Bondit? Mitä helvetti Bondit? Onko nuo kortit muuten, onko ne englanninkielisiä? Mä epäilen, että se viimeistä, tuottaja ei osaa vaan suomentaa niitä kysymyksiä. Niin, me oltiin parempi oikeesti. Roger Moore. Joo, se on oikein. Meille piste. Meille piste. Sean Connery. Mä katsoin oikeesti yhden Bondin. Minkä Bondi? Mä en muista enää sen nimen. Etkä ole ihan varmaa, että oliko se Bondi. Siis eikö neloset tulee Bondeja? Kesällä. Koko ajan. Joku niistä. Aivan no, koko ajan. Joku niistä. Se oli toi vielä, se oli yksi niistä. Se oli toi. Nyt mulla on idea siihen, kun meitä on liian vähän. Me saadaan taustajoukolta kysyä kans välille apua. No te voitte, kun me ei tarvitaan. Jes, niin hyvä. No niin. Eikä meillä ole tausta. Yrität sä nyt etsiä tarpeeksi helppoja kysymyksiä? Katsojillekin muuten tiedä, siis tuottaja on tosi vittu. Se on ihan täynnä meitä. On ollut jo monta viikkoa. On. Nyt mä sanon, että viimeiset kaksi kuukautta on ollut yhtä taistelua. Joo, se on ihan täynnä meitä. No ne. Ensimmäinen. Timantit ovat ikuisia. On. Se on Cheeky. Hyvä laulo, tunnusmusiikki. Timantit ovat ikuisia. Mut niin. Ei hitto. Joku vinkki, onko täällä, eikö täällä tullut semmosia vinkkejä? Minä vuonna se on tullut esiin elokuva. Sanoisin Halle Perry, mutta kun se on näyttö. En mä tiedä, mulla ei tule kyllä mitään, mutta on näin Bondi, niin sanotaan. Ei mitään, ei mitään. Älä nyt. Onko teillä oikea vastaus? On tietenkin. On tietenkin. No, te saatte aloittaa. Tai vähemmän vääriä vastauksia. No. Diana Ross, eli Diana Ross. Katsotaan, oliko se oikea vastaus. Oliko se oikea vastaus? On teillä sama. Eli meillä on tämmönen erittäin, se on semmonen tummaääninen näyttelijä, ei kun laulaja. No mulla tuli tämä mielen kanssa. Joo, mutta ei ole Amy Winehouse, koska tämä on paljon vanhempi. No, sano sitä mikä. Nancy Sinatra. Ei. Frank Sinatra. Joku nainen se on kuitenkin. Nainen minustakin. Tumma nainen minustakin. Shirley Bassey. Joo, se oli se. Se oli se toinen, mitä me teimme. Mä voin tähän jatkokysymykseksi heittää, että se on kolmea Bond-elokuvaa laulanut tunnusmusiikin. Jos osaatte nimetä jommankumman niistä kahdesta muusta. Tämä eka oli Casino Royale, ei kun Diamonds Are Forever. Se on silleen. Mikä se levan on? On se varmasti kasinoroinnissa. Onko tuolla nimellä edes ohjelma? On. Onko? Se on nyt harvoin Bond-elokuvan. Jommankumman niitten elokuvan nimi nyt. Joo. Bond-elokuvia kuitenkin. Joo, Bond-elokuvia. Meillä on oikea vasta. Mä voin sanoa suomen kielisen nimen. Joo, ja ensimmäinen niistä elokuvista on toi Istanbulissa. Jaa. No hei.
James Bond meni Istanbuliin. Mä en ole kuullut tätä. Ei. Onko siellä leppa? On tietenkin. 007 Istanbulissa on kyllä. Niin se lukee. Niin ei meillä lue, että James Bond meni Istanbuliin. Niin vai se on ihan oikein. Ja kultainen ase. Ei se. No me ollaan sitten vahvoin. Suomen kielen nimi on 8 kissaa eli oktopussi. Oktopussi. Ei sekin. Se on niin uusi, että ei se. Voitte veikata vielä toisen kerran jos. No sanotaan Casino Royale. Ei sekin. Ei. Ainoa. Monta pistää. Tässä on se Bond-leffojen lista, mitä sä valitot. Elät vain kahdesti. Ei, se olisi ollut Goldfinger ja kuuraketti. Kato kultainen. Kun meillä on kultainen ase, niin saisiko tuota kultainen. Katsojilla on esimerkiksi, että ne voi miettiä näitä ennen kuin saa näitä vastauksia. Mutta siis mä kysyin, että saadaanko meidän puoli pistettä, kun kuitenkin... Että vaara vyöhykkeelle. Kuka lauloi elokuvan tunnusmusiikki? Taas tämmöisu. Taas pois sulkemalla se ei. Se on bändi. Bändi. Metallica se ei vaan työ. Kaikki samalla kuin lähti läpi. No ei Metallica, joo ei. Se missä on se Pierce Brosnan. Pierce Brosnan. On joo. Kenen bondi on vaara vyöhykkeelle? Mikä olisi semmoinen oikein iso bändi? Kimoittautunut. Tota, mä saan tosta pisteen. Mistä? Mitä sä tiesit? Mitä sä mukaan nyt tiesit? Mä tiesin, ettei se todellakaan prosta. Onko meillä täällä mitään? No ne on norjalaisia. No mä kuulit sen. Ai se bändi. Norjalaisia. Mitkä sinä on ne? No vastaa nyt oikein kanssa. Norjalaiset on ollut vielä kauan. Niin. Vittu kun kysyn, että meillä on sun bändi. Ei tiedäkö viittäjiä. Meillä on vastaus. Meillä on vastaus. Onko teillä? No ei, jos se on norjalainen bändi, emme tiedä yhtään norjalaista bändiä. Mistä tiedät? Miten se norjalainen? No, sanoin, just tuli vihin. Niin. Teillä on joku U2. Norjalainen bändi. No niin, ei se on U2, on Norja. Norjalainen. Nyt otatte googlannut. Nyt tarvii vastata. Reija Taipale. Reija Taipale. Yritetään lukea huu. Nyt vastaa. Oota, mitä te vastasitte? Oota ihan hetki mennä. Hän tuli huonolta. Näin huonolta. Niin, Juist. Ei Juise varmaan ole. Okei, nyt se kertoo. No, eikö se ole niin? Norjalainen Juise. Me vastataan sitten Mikko Alatalo, kun se oli norjalainen aikana. Norjalainen. Me ei tiedä. Me ei tiedä. Jätä Rollingstones. Jos on niin, vaikka luulee, että saa. Ei laita. Ei me, tätä me ei tiedä. Rollingstones. Joo, ei. Tuleeko vastaan? Nyt tarvii se vastaan. Täällä annetaan vinkkejä kameran ulkopuolella. He haus! Mikä? Mennäkö tämmösen merkitys? Haus! Joo. No. Ei ollut sekään. Aha. Mikä? Maha! Aha! Nemo hör! Take on me. Oi! Ei jos se Bondin tunnari on Take on me. Ei olekaan, mutta se on toinen biisi, minkä kyllä kaikki tietää. Joo, kyllä. Mitäs sillä alettiin siinä varhain? Onko se Living Daylight? Elokuvan nimi. Danger Zone. Joo, nyt ei. Vaaravyöhyke. Se on Living Daylights. Hommas tyhmästi. Ei ole osannut suomentaa. Elävä päiväpalo. No niin, peli on tiukka, tasa. Jatkokysymys tähän nyt sitten. Mistä saa myös pisteen, niin mikä on nyt se Daltonin sitten se toinen bondi? Timothy Daltonin toinen bondi. Mulla tulee se mies, niin kuin se ulkonäkö tulee kyllä mieleen. Se on sellainen tumma hiukse, niin kuin ne kaikki. Se on jonkun niitä tiedä. Timothy Dalton. Joo! Ei, se vaan niinku tuli silleen. Oliko ilmestyksiä? Tietoa. Me tiedetään tää. Ollaan 7 Istanbulissa. Niin, tää missä se Turkkiin menee. Ai menee Istanbuliin. License to kill. Lupa tappaa. Oi, miten me tiedettiin tää? Hei, tää nyt vielä jätä roikkumaan. Sä jätät roikkumaan. Käytettiin vilunki. Missä käytettiin vilunki? Ei oo mitään vilunkia käytetty. Yksi vilunki laittakaa jo kyllä. Mistä? Mikä? Me tarvitaan niitä lopuksi varmaan. Mitä on tapahtunut? Mitä ei mitään on tapahtunut. Nää nyt sai, oli saavinaa piste. Saavinaa? Mitä vilunkia tapahtui? Kameran ulkopuolelta tuli vinkki. Ne saa kaksi kertaa pyytää yleisöltä apua. Ei, me sitten ei kyllä pyytä. Joo, ne saa pyytää vielä yhden kerran. No sit Casino Royale. No niin. Joo, kuulostaa tutulta. Missä on Casino Royale? Missä on? Missä maassa? Ei
Varmaan kaikki on elokuvan nähty. Joo, ehkä. Kyllä tuokin on nähty ja vaan muista mitä siinä tapahtui. Ne oli kasinolla. Se Bondi meni sinne autoon, se meinasi kuolla. Joo, joo. Kyllä, sama elokuva. Joo. Nyt on oikea elokuva. Joo. Joo. Oliko sille tuntunut maailmassa? En mä tiedä minkälaista maisemat niin, siellä kasinolla on muuten normaalisti eri maissa. Niin olisi vaan sillä kasinolla. Joo, se ei saanut semmoista juttua kiinni itteensä. Sitten meni takas pelaa. Oh, meillä on valmis vasta. Täällä kanssa. No. Se on Keski-Euroopassa. Maata. Eurooppa tää on. Keski-Eurooppa niminen maa. Tää on se niinku tuo tarkki. Mitä lukeeks teillä jo vastaus? Joo. Me ei viitty tätä enempää tässä vaiheessa. Elikkä siis tota, tosiaan siinä niinku... Väärin. Itävalta! Itävalta. Ei ollut Itävalta. Venäjä. Eikä Sveitsikään. Eikä Sveitsi. Luxemburgi. Ei. Huutoääänestä. Hollanta. Montenegro. Ah, no niin. Mä en tuommoista tiennyt kukkia. Ihan siinä vieressä. Sote ei ois tiennyt kukkia. Onpa pienessä paikassa. Oh. Oltiin me lähellä. Miten se siellä? Niin, kummat on niin lähempänä noin niin maantieteellisesti. Niin. Siitähän voisi antaa pisteen. Kumme tapautti eikö mukaan Sveitsissä Casino Royale? Ihan varmasti niin. On. Niin. Joo, mutta elokuvasta. Niin, sä et sanonut mitään niin, elokuvasta. Niin. Sä vaan kysyit, missä maassa sijaitsee Casino niin, Royale. Niin. Mistä myö tietää, mitä sä tarkoitat? Mistä joku oikein vaikea? Niin, välillä vähän jotenkin vaikea. Niin. On niin heillä. Kuka ohjas Casino Royale? No justiin. Kuka? No ei, tää on just niinku... Hitchcock! Ei oo! Hitchcockin linnut. Ai kummanen, eka vai Top? Top. Kuka niitä bondeja nyt ohjailee, se sama. Otetaan tässä, että suljetaan pois. Renny Harlin, se ei varmaan ollut. Ei, se tekee vaan sitä tosi TV:tä nykyään se nuorekkoset kanssa. Onko se ohjannut mitään muita tunnettuja? Elokuvia. Se on ohjannut kaksi Bondia. Ei mitään muuta. Sitten sai potku. No varmaan on nyt osoja, jonka meistä on se muutakin ohjannut. Mitä? On, tota... No pistetään se. Se on kyllä te tuotteen Jurassic Park. Aa, no joo, joo. Se on toi. Joo, okay. Siitä on vaikka piste. Joo. Saako piste, jos tietää joku muu elokuva ohjaa? Niin, että se on kuitenkin ohjaaja ammatilta. Tuo on kyllä P tuo toinen kirja. Se voi olla. Vastaa se. Me vastataan se. Se oli se peli. Niin. Toihan on Zorro kyllä ohjannut, eikö se? On. Joo, meillä on vastaus. Meillä on kanssa. Robert De Niro on tuolla lähempänä. Siellä Zorro paljasti. Antti vastaa. Joo, sen on ohjannut Diego Average. Avarake. Keskiarvo. Keskinkertainen. Mä veikkasin, että se on Steven Spielberg, mutta Janne korostui sen velipoika Spielberg, eli P. Mutta ei se oikein kuitenkaan. Ei se. Mutta se ohjaaja kuitenkaan. Martin Campbell. Ai no niin, se sama Martti. Martin Campbell on nyt ohjannut kaksi Bondia. Mikä se on se toinen elokuva? Et nyt vittu kysy tuolla. Tää oli lupa tappaa tää eka. Ei kun Casino Royale. Ei kun Casino. Se tiedät. No hei, vittu ensimmäinen mikä me tiedät. Tää me tiedät. Tai siis. Tää se tiedät. Tää se on. Toi ei edes tiedä ton nimistä lehti. Olisiko se nyt uusimpia sitten? Tää uusi. Se on tää. Se on tää. Joo, toi on varma tiedä. Toi se on. Tää on varma tiedä. Ei me tiedä koitetaan. Onks teillä jo? Kato, kun meillä päästäis eteenpäin. Niin. No me ei tiedä, onko tämä Bond-elokuva, onko tämmöstä olemassa, mutta Die Another Day. On semmoinen olemassa. No niin. Se ei ole oikea vastaus. Elikkä piste tuli. On paljon uudempi on tää oikea vastaus. Koska oikea vastaus on Quantum of Solace. No, kristallikallon valtakunta. Ei. Kadonne Arte Artemis. Onko semmoinen kristallikallon valtakunta? No, India. No, miten hän on India? Se ei ole. James meni Kadonneen Arteen valtakunta. Kultainen silmä oli kyse. Ai, kuulkina. Ja Martin Campbell on ollut. Me kuitenkin Bondeissa. Onko se toi Tina Turnerilla ollut siinä? Joo, niin vaan, mutta sitä ei kysytty. Miten se meni se tunneri? Eikö tämän? Ai niin tämä. Elä ja anna toisten kuolla. Joo, se on Bondi. Se on sun motto. Niin minä vuonna tuli. Joo, ootko siinä? Me tehdään niin, että sanot vuosikymmenet ja sä sanot vuosiyksikön. No niin, sano se. Eikö tuo alempaa? Tuo. Niin, joku sellainen. Tuleeko piste joukkueelle, joka on lähempänä?
Vaikka joo. Siinä olisi hyvä mahistaa saada pistekin. Antti, katso meidän lappu. No niin. Katso meidän lappu. Nyt on oikeesti, nyt on sitten. Onko teillä vasta? Meillä on oikein. No on, mutta Antti katta meidän lapusta vastaan. No, mutta ei me kuunnelta. Ei Antti on vastaan. Ei osallistu. Oikea vastaus on 94. Mm. Ja me vastattiin 1996. Joo. Ei joo, 96. Pitää. 97 tuli GoldenEye ja 96 ei tullut mitään. Ai. 73. Topaasi meni teille. Mistä asti nyt on 23 vuotta. Tuliks GoldenEye 97? Me oltiin lähempä. Ah. Me oltiin lähempä. Mutta te kelitte niin kaukana, että ei voi antaa. Mitä vuonna? 95. Okei. Okay. Jatko kysymys tähän niin. Edelliseen. Eläin Janne Postin kuolla. Kuka näytteli Bondia siinä? Mikä on tässä sinne? Se. Joo, tuo. Mikä 73 vuonna? Joo. Kuka näytteli? Joo, me on ihan varmaan. Pysyttäisikö sinne niin helppoa? No se yksi toinen kuin ajattelut. Niin kuin, että olisiko joku näistä harvinaisemmista. No niin, laitetaan se, koska me ei lähetä silleen, että se olisi mikään Connery. Laitettelisit semmoista. Ei, koska ei, se olisi liian helppo. No me lähdetään sille linjalle, että se olisi Connery. Mut se ei ole. Tämä on muuten nyt siis varma. Niin, tässä on tieto. Noniin. Sir Sean Connery. Ei jo. Ei. Ah. George Lazenby. Ei. No, Rocky Moore. Kuka se on? Vermoor. Rose Moore. Eihän se olisi ollut se toinen vaihe. On Rose Moore jo silloin. Moore, niinkö? Joo, silloin jo. Kyllä. Vittu, mä luulen, että ei se ole silloin vielä. Jatketaan tästä sitten vielä jatkokysymys tähän. No niin. Kuinka mones James Bond-elokuva tämä oli Roger Moorelle? Niin Moore. Niin Rose Moore. Rose Moore. Mutta me vastattiin, että tres. Kolme. Katso, mitä te sanoo? Ne sanoo neljäs on ennen meitä siellä. Ei se ole niin kaikkea. Ei, se on toka tai eka. Niin ne vaihtavat. Onko siinä jo väri? Toka tai eka? Kaikki Bondia on. Toka tai eka? Onko siis väri? On. Se on se Fuji Color vai mitä siellä on lukenut? Vittu, mulla on muuten vanhat elämässä. No. Ei uusikaan Bondissa on värejä. Pysytään sen aiheessa tässä kysymyksen oikein. Toinen. Ensimmäinen. Mä sanoin, meillä että on täällä ykkönenkin täällä lapussa. Niin, sekin. Kato. Oli. Täällä on myös tämä ykkönen. Kakkonen ja kolme. Eli pistetilanne on 1-0. 1-0. Me johdetaan. Katso äkkiä joku tietopaketin. Ei kato. Bondi Wikipedia. Ei kato. 007 Istanbulissa. No niin. Turkis. Turkbond menee. Kuka näytteli Bondia? Onko se sama näyttelijä näytellyt Rockissa? Siis Sylvester Stallone. Ei ole näytellyt kyllä Bondia. Ehkä. No vastataan. The Rock, Dwayne Johnson. Mä sit sanon, että mä otan yhden varjopisteen. Minkä varjopisteen? Mutta ei se kysyisi noin helppoa. No, mut kun se on se Dalton. Dalton on meidän. Vastauksia. Dalton. Eikö meillä lukee Connery? Mutta Dalton se on. Dalton täällä lukee. Meillä lukee Timothy Dalton. Connery. Se on Connery. Se on Connery. Connery on oikein. Ah! Hei! Niin vaan! Mitä sun varjopiste? No onneksi en ottanut varjopiste. Oltiin jollain väärällä. Mikä se varjopiste? Jos mä olisin sanonut yksinä Daltonin ja se olisi ollut oikein, niin me oltais saatu siitä varjopiste. Niin, koska tekin saatte vilunkin pistää. Otetaan tähän jatkokysymys. No niin. Kuinka mones Bondi-elokuva tämä oli Connerylle? Connerylle. Monesko Connerylle? Ei Bondi-elokuva ainoastaan, vaan Connerylle. Molempia noihin, että kuinka mones Bondin elokuva ja kuinka mones Connerin elokuva, niin siihen pätee sama oikea vastaus, koska Connerhän niin oli ensimmäinen niin Bondi. Niin. Jompikumpi noin. Se ei ollut Erdoganin aikaa vielä. Erdoganin? Ei ollut. Eikä avarakaan. Ei. En mä edes päätä näin. Vai onko se salainen agentti 007 Istanbuliin? Se ei ollut, että James Bond menee Istanbuliin. Ei se ollut vastaus yhteen. Salainen agentti 007 Istanbulissa on se virallinen. Tiedätkö, että se on Turkis? No, joo. Siis joo, se on oikea vastaus. Siis 63 menee. Tuo jäi pois. No niin, on se, joo. Ei ole. Ei ole, mitenkään.
ajattelin joko tulpaisten muu. No joo, me. Vastaus. Kuinka monesta? No me sanotaan tuo, että se on ihan ensimmäinen. Ei, se on kolmas. Se on toi. Teki meillä oli. Joo. Sillä nyt liippaa lähellä. Lähellä. Me saatiin sivuosuma, eli puolikas. Saataan mekin. No, me ei ole mitään puolikkaita pistettä. Joo. Onko tää oikeesti vasta 9. kysymys? Pistetty vaan ne on 1-1. No, tää on niinku 9. kysymys, johon niitä lisäkysymys. 1-1 me johetaan. Joo. Onko teillä yhtään oikeita vastausta? No, muuta kuin se minkä te olette huijaamassa. Ei ole mitään huijaa. Ei ole omaa oikeaa. Ei ole. Niin. Ei ole huijattu ja monta on tosi lähellä. Kuolema saa odottaa. Joka lauloi tunnusmusiikin. Laulaja vai bändi? Nainen vai mies? Yksittäinen artisti. Joo. Tuo on kyllä ihan hyvä vastaus. Vaikkakin väärä, mutta niin, hyvä vastaus. Niin, mutta minä se on saattanut laulaa jonkun bondi oikeesti. On varmaan vaan. Joo, sillä mä en voisin näin. Onko sä laulanut mukaan jonkun bondi? Ei, joo. Ootko vaara? Eihän Vierdal Jankovic ole laulanut mitään bondi. Onko se mies vai nainen? Nainen. No niin, sekin meni oikein. Joo. Antti katso taas meillä. Elikää nykyään sanoa, kun nois on naisoletettu. No meillä on oikea vasta. Oli. Länsi sinä. Länsi sinä. Whitney Houston. Madonna. Madonna. On se aika tunnettu. Madonna. Minkä se on? Mikä? Kuolema saa odottaa. Die Another Day. Joo. Noin se meni. Aika lähellä kuitenkin. Pistä joku vaikea. Tää on aika haastava. Pistä joku vaikea. Okei, niin oikeesti jollain vaikea. Joku mistä pitää tietää joku oikee. Elät vain kahdesti. Kuka näytteli Blofeldtia? Blofeldtia? Kuka se edes on? No niin. Onko se hatu hei? Ei, se on se kissa. Paljo äijä, jolla on se arpi tässä menee. Ai se! Se kissamies. Kissamies. Joo, kissamies, joo. Kun tiedät, se on joku britti, se on varmaan. Siis onko se joku niinku superpahis? Se koja. Näyttelee monessakin. No sillä on se valkoinen kissa. Näytteleekö Kojakki sitä jossain? Ketä se Kojakki näyttää? Kojakki eli Telly Savalas, niin se näyttelee tota Blofeldtia tuossa hänen majesteettinsa salaisessa palveluksessa. Eli ei kato, sieltä tulee eli kaikkea. Ei tässä se on kyllä elävä. Oho, niin. Oh. Eikö silloin kans kissa sillä? Tää on. Meilläkin oli kissa joku vuosi. Sillä, mikä se oli? Mulla ei ollut koskaan kissa. Tää on tohtori paha. Austin Powers, joo. Se me vastataan viiva. Vastataan, joo. Voi ottaa tähtiensota-visa sitten seuraavalla kerralla. Mikä? Tähtiensota-visa voi ottaa seuraavalla kerralla. Me sanotaan tähän 911 ja Matthew. No Antti kyllä varmaan tietää. Sähän tiedät paljon tähtiensota. Ei. Antti on oikeasti oikein elää. Kysy jotain. Tähtiensota. Kysy jotain. Mikä on episode vitosen niin kuin lisänimi? Imperium vastaisku. Ei joku. Onhan se. No joo. Niin. Roman Oppisa. Onko se Roman? William Shatner. Ei. Donald Pleasence. Ai se on. Donald Pleasence. Se oli vaikea kysymys. Eikö se ole kapteeni Kirkki se, mikä työ on vastaisista se saatuneen? Joo. Nyt pitää tietää elokuvan nimi. No niin, nää on hyvin. Missä Bondissa on sen niminen hahmo kuin Pussy Galore? Pussy Galore. Riittääkö jos tietää mitä tota elokuva saakaa tää on? Se on sitä Bondia. Kuka sinne Bondissa näytteli Bondia? Connery. No voika se ei kattu. Oli tosi eristä. En minä. Connerin kolmas Bond. Joo, no on se sitten. No niin, vastaukset. Octopussi. Ei. Ei se. Kultasormi. Niin onkin, joo, siinä. Sitten se maalaa sen naisen kullanväriseksi ja se kuolee. Joo, se nyt ei Pussy Galoreen liity. Ei, mutta se on siinä samassa leffassa. Joo, niin. Pussy Galoreksi. Saanko piste, jos tietää monesko kysymys? Ei. 12. Tuottaja ei tiedä itsekään. 007 ja kultainen asia. Kuka on siinä elokuvassa niin pahis? Tykkää näyttelijän nimi tai pahimman roolinimi tai... Mutta jos sanooko siellä aina pahiksi apulaisena on se Jaws. Se on kahdessa elokuvassa. No mutta aina. Ei, no en tiedä mitään tuolla, vaikka me ei kysytä. Tää on oikein. No, tää on parempi. Tää on ihan oikein. Kerrankin. Google. No niin, eikä tuo toisenkin. Hei, niin mutta... Niin. No niin, onks teillä vastaus? Ota hetki.
Silloin saa odottaa. Just tämmöstä on. Tää tälläs kun tullaan niin vajavaisilla tiellä niin tällaisiin visoihin, niin vittu. Saa aina ammattin saa. Ammattin sano joku pahiksi. No, tai maailma on aina kohtaa maailmaa. Minä en muista. Jos tietää molemmat, niin saa kappi. Tota, mitä sä oot mieltä niin kuin tästä ammatista? Tämän pahiksen siviiliammatista. Siviiliammatista? Tai siis, mikä niin, siinä nimessäkin? Niin, siinä nimessäkin on. Mm. Eikö se ole? Niin, kyllä siinä on ammatti. Niin, sen nimessä. Nyt nuoristaa onkin jotakin varmaan vinkkiä. Joku Taylor. En nyt en kyllä osaa tuota niin hyvin. Joo, no, ei se joo, niin. Me mietitään vähän aikaa. Ai nyt ne alanko miettimään. Joo. Joo. No me voidaan vastata, että se oli huumekauppias. Ei, kun sitä hahmon nimeä tai näyttelijän nimeä. Ei, nyt mä tiedän mikä se on. Se oli, silloin oli joku outo nimi. Eikä ollut edes huumekauppias. Ei mitään. Ei joo, ei joo. Joku mennyt täältä oikein, mutta se oli vaan väärään kysymys. Silloin joku semmoinen Lorenz. Joo, Martin Lauren. Vastaa se. Joo, no meillä on vastaa. Joo. Vansala Kalavala. Eikö se ole? Ei, se Francisco Scaramanga. Scaramanga! Se on se. Sitä mä aina. Me saatiin jo. Christopher, Sir Christopher Lee. Mä olisin tuon. Saatiin jo tuon Scaramanga. Scaramanga. Hän sanoo, että se on joku outo nimi. Niin, niin ja mä selähän Vansala Kalavala. Niin, Francisco Scaramanga. Niin. Kyllä me saadaan siinä. Brunsiskaramanga. Niin. En, nyt kun editoit ja kuuntelet sen takaperin, niin se on oikein vaan. Mä sanoin sen. Niin. Tää on just tällaista. Älä välkkäällä snap. Älä välkkäällä snap. Älä välkkäällä snap. Ei saa pisteitä. Siinä oli äsken tuosta Jossista oli kyse, tai puhe, niin otetaan jatkokysymys, että se on kahdessa elokuvassa. Joo. Kene, Richard Kiel näyttelee häntä. Kuka siinä on? Richard Kiel. Rautahan. Kita. Niin. Leuat. Niin on monta suomennosta. Niin. Mitkä ne kaksi elokuvaa on? No ihan vastaan tullut. Ai siis mitä? Kysyt sen uutta kysymystä. Kert. Joo. Että missä kahdessa elokuvassa pitkä rautahammas näyttelee? James Bond. No niin on. Se on toinen. Joo. Se on toinen. Mut mikä se toinen on? Ei joo. Perkele, kun mä just luin, sit oli lehti juttukin vähän aikaa sitten. Ne kerrottiin. Jos tietää molemmat, niin saa kaksi pistettä. No yks me tiiin. Niin, yks on varma. Niin, te ette tiiin. Niissä oli Roger Moore. Ne on, ihme kyllä, niin ne on kaksi peräkkäistä elokuvaa. Joo, tuo on olemassa. Joo, tässä osaa tämän tiedä tuulilta, me voidaan saada vinkkejä. Ei, olis lähtöä. Koska tää on oikein, tää on niin, oikein. Se on ihan, me saadaan ainakin yksi piste, niin koska tää on selvä. Joo, meillä on kans pluspiste. Ei te. Vastatkaa te. Kuuraketti. Se kuulitte sen meinaa. Ja kirjoitettiin se ensin. Kyllä, joo, oikein. Joo. Ja sitten toinen. Ei oo toista, ei, kun sitä ne ei kuulu. Niin, kun sen mä pidettiin salassa. No se oktopusin. No sanotaan oktopusin, kun ei muista. Ei se on, mutta vastainen on tullut. Istanbulissa. Ei siinä ole Roger Moore. Rakastettu. Niin, kato niin, se oli siinä. Ja me no, mitä ei. Yksi piste. Mutta yksi piste. Ei, noin, ne kuulisit meille. Puhukaa sit hiljempaa. Janne oli kattonut molemmat teleksi. Niin. Kun hummassa se siellä menee siellä pyramidien takana ja puree sitä ukkelia. Rakastettu. No niin, siinä no. Mä olen. No niin. Niin, se, niin. Mutta tää kuuraketti oli mitä mä vastasin. Vähän joku pistetti. No, molemmat se tuli näköradiosta. Vittu, että on nihilisti. Ihan kuin omistaa jakelista. Onko joku katsoja kattonut tänne asti? Ei varmaan. Joku rupeaa ehkä katsomaan tästä. Kultasormi. No niin. Golden. Siinä Bondi pelaa golfia, sitä elokuvan pahista, kultasormea vastaan. Niin tekee. Niin minkä se laittaa panokseksi siihen golfpeliin, niin kuin vedonlyöntiin? Ai Bondi. Bondi. Mm. Minkä? Minut sinne helppoa. No nyt mennään jo. Meinaan. Sitten voidaan lopettaa tämä peli. Jos me mennään johtoon, sitten lopetetaan. Minusta oliko se ihan vaan noin? Se ampuu sillä golf-mailalla jossain. Tiedossa on. Tiedossa. Onko näille vastaus? Onko teille vastaus? Autonsa. Auto se laittaa. Mulla oli mieleen, että se oli vaan miljoona. Ei sekään. Kultaharkko. Ai kultaharkko. Vittu oli lähellä. No kultapallo tää jo sanoi yhden. Ne mut mä saadaan puolikas. Joo, kyllä sit puolikas. Kyllä sit varmasti puolikas. Ei, kun ei ollut oikein.
Ai niin, tää on noin tiukka. Nyt on kyllä vähän tiukka. Rakastettu. Mitä erikoista on Bondin kellossa siinä elokuvassa? Ai siis, mitä ominaisuuksia siinä? Niin. Ai eri, vai ominaisuuksia vai erikoisuuksia? Onko se niin, minkälainen niin kuin... Hei, nyt mä tiedän, mä ootappa. Tää on joku akkukäyttöinen. Tai en tiedä, onko batteri, onko sinne ruokaksi siinä? Ei sillä, ei se seiko sillä paikalla. Minä vuonna se leffa on. Joo, mä voin tämä... Ei, mitä mutta mä voin vastata. Vastaan näin. Joo. Eikä lähteä. Vastaan voi. Lähteekö oikein? Katso nyt ennen lampiin. Vaan ihan meidän oikein vastaan paperi. Niin. No en tiedä. Me tiedä. Ainakin... Hei, mä tiedän muuten mikä siinä on. No. Hei, mä tiedän mikä. Meillä on vastaus. No niin, meillä on vastaus. Magneetti. Se on helvetin vahva magneetti. Ei. Se rikkoo lasia sillä kellolla. Ei. Laaseri. Ei ollut sekkä. Minä se on laaseri. Fluorisoivat viisat. Siinä on sellaiset vuotuusnuolet. Nuket. Ei. Se räjä. Ei. Onko siinä semmoinen faksi? On. Joo. Se on vassain. Valitettavasti tuli tuota vähän myöhään. Mutta se voi ottaa tekstiviestejä ja vastaa, että se printtaa tänne. Tekstiviestejä. Se printtaa tänne paperin tässä viestejä. Siis miten niin tuli myöhään? Niin myöhään tuli, kun se oli 14 Niin, mutta se oli tässä samassa huutokaupassa, kun vuorotellen saatiin aina. Jossain Bondin elokuvassa se kellolla rikko lasia. Ei puolikkaita, tuu. Onko nyt viimeinen kysymys? Otetaan se sitten. Joo, tää on viimeinen kysymys. Eli meillä on nyt ne 2+. Joo. Ja meillä on 3. Ei. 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 2. Toisiksi viimeinen kysymys. Meillä on 2.5. Toisiksi viimeinen kysymys. Eikö viimeinen? Vai viimeinen? Onko tää 15 kysymys? Ei me tittu 14 kysymykseen jätä. Ei voi. Niin kuin se pitää olla 15 tai 2. Kyllä tää on varmaan 15. Ensi kerralla on 7 kysymyksiä, jos on kantilissa. Joo. Pistä sen lakeen vitun vaikea. Ei, kun sen lakeen oikein kruunun. Agentti kysyy. Kruunun jalokivi. Pistä agentti. Mikä se kissa? Plotetin kissa. Me voi jo vastata. Tietää. Ei siihen. Ei varmaan ole. Varma tietää. Vastausta siihen. Ah niin, siis sä et ite tiedä, sä et voi kysyä. Kysytään no. Elokuvan nimi. Mä tiedän. Dolph Lundgren. Ivan Drago. Joo. Se sama kaveri. Tiedätte miehen. Joo. Se oli Stallonea vastaan. Niin sen ensimmäinen rooli oli James Bond elokuvassa. Missä niistä? No onhan se Dolph Lundgren. Mutta mikä Bond? Ja nyt mennään johonkin niinku Bond-90-lukuun. No niin muuten onkin, se näyttää. Niin näyttää. Nyt se on taas... Mä sanoin, että tiedät! Tuuletetaan! Se on oltava Octopusi nyt. No niin, meillä on vastaus. Octane. On, Octopusi. Mikä se on? Hänen majesteettisessa salaisessa palveluksessa. Me vain vastataan samaan, ei vastata. Mitä? Octopusi. Mitä ei? Lupaa tappaa. Ei. Kultainen sormi. Ei. Ase. Golden Eye. Ei. Istanbulissa. Ei. No onks niitä enempää? Rakastettuni. Ei. Eläät vain kahdesta. Ei. Arvuuttaja. Eläät vain kahdesta. Ei. Eläät vain kolmesta. Timantit ovat ikuisia. Huominen ei koskaan kuole. Ei. Die Another Day. Ei. Ei edes huutokaavalla onnistu. Hänen majesteettia tässä alas. Ei. No mitä? Mikä se 007 Dr. No? Ei se siinä ollut, kun se oli tuossa... Mitä muutama vastaus? Tuossa Golden Fingerissä. Kuajoen silti. Ei. Anna vihje. Kenen pop? Tää nyt tulla vaan. Se on Connery. Kuuraketti. Ei. Eikö ollut Kuuraketti? James Bond. Mikä? James Bond. James Bond. Tää nyt on niitä Bond. No, lupaa tappaa. Ei. Missä on se rattihirikalla? Istanbulissa. Ei. Se on kuitenkin ton, se on kuitenkin Rosemo. Oli. Rosemo. Kuuraketti. Ei sielläkään ole. Se ajaa Istanbulissa rattihirikalla. Ei ai. Missä se on? Ei, erittäin salainen. Ei millään. Erittäin salainen. Ei ole erittäin salainen. Rakastettuni. Ei. Ei, se on sanottu monta kertaa. Octopusi. Ei. Kusi kalori. Ei se niin vanha voi olla. Missä niin, se ajaa panssarivaunulla veneellisessä? Panssarivaunulla. GoldenEye. Ei ole GoldenEye. GoldenEye se on Rosnan. Tämä on joku kompokysymys, ei oikea vastausta. Roger Mooren viimeinen Bond. Aa, no sitten. Elikkä toi... Elät vaan kahdesta. Ei. Kuuraketti. Ei. Nyt koko ajan tulee lisää. Eikö mitä kuvata koko ajan lisää? Tota vaan, eli tulee lisää.
Mikä se oli just Bondi? Kuolemakatse! Kuolemakatse! Ei, meillä on puhelinta. Ei meillä ole taustajoukkoja. Ei ole taustajoukkoja. Oli tiukka. Aika, oli. Niin. No, oli. Mutta olisiko pitänyt laittaa kamera kuvaamaan? Ei, onko tuo vitsi? Olittehan tämä mikki päällä. No kävin tässä näin, että nyt se 3-2 voitettiin. Ettehän te voittanut. Voitettiin vaan 4-2. Eli me voitettiin. Me voitettiin. Ei kun me 3-2 tai 4-2 saatte valita. Varmaan voitettiin niinku 4. Ette te saanut tosta viimeisestä pistettä. No saatiin. No sitten sit me voitettiin vaan 3-2. Ette te voittanut. Meillä on tää plussa. Niin. Me voitettiin 2+. Ai mikä se plus? No se tuli siitä. Mistä se nyt tulee? Kyllä. Meillä oli oikeus kahteen yleisökysymykseenkin, vaikka ei ole syytä. No se olisi voinut tulla vaikka mistä, siitä Egyptistä. Jos meitä olisi ollut kolmas tässä, niin me olisi voitettu 9-2. Ei. Ois. Niin, mutta meillä oli ammatti. Ilman ammattia me oltaisiin varmasti. Niin, meillähän se on enemmän. Vittu, mähän tein yhden pisteenkin tänne. No niin. Mikä se nyt on se piste? Ethän tein. Sä veikkasit jotain muuta. Mä, niin, me ei siis päätettiin. No onneksi sitten pojan päättää se myöhemmin. Sun henkisiä voittajia. Sun vastaus oli tää Diego Avarage. Niin, se oli sun ainoa. Mutta koko kisaraisa sanonut muuta. Tää on se. Oltiin siinä kultaharkossakin lähempänä, kun me sanottiin miljoona, niin se niinku arvoteen auto. Mutta ei, kun hän sanoi kultapallo. Ei se auto. No mutta ennen sitä. Sitä ennen. Joku ratkaiseva kysymys. Tuottaja julistaa voittajan, eikö se ole siinä? Ei tosta ottanut mitään selvää, että paljon on pisteitä ja kenen. Me voitettiin! Meillä on oikeasti 3 pistettä. Me voitettiin! Ja me voitettiin kanssa! Oliks tää tässä? Tää oli tässä. Joo. Kyllä tää varmaan oli tässä. Sanotaanko me moroa? Ei. Voitettiin. Me tultiin tänne häviämään. Eikö tullut? Joo, Oulun miehet, siitä vietiin kuin kuoriämpäri. Joo. Jaa. Voitettiin. Siis tästähän tulee uusi sanota. Vietiin kuin chili pp kuplossa. Hei, mutta käykää sinne laittamassa kommentteja, että tehdäänkö 3. Bondi. Joo. Ja montako itse olisitte tiennyt. Eka kansi kannattaa katsoa. Yhtä hyvä taso. Jos kelaa sitten tänne asti, niin sehän huippu. On. Joo. Kolmas. Tehdään pelkkiä Bondi-visa. Joo. Bondi-kanava. Niin, siis ihan pelkkiä. Joo. Setä Bondi. Niin, Setä Bondi. 007. Setä Bondi. Niin, vaihtaa kanavan nimikin Setä Bondi. Kerran viikko Bondi-visa. Vittu, me oikeasti oltaisiin tiedetty oikeita vastauksia, että me ajateltiin, että kun te olette tullut sieltä asti. Ja me ajateltiin, että mekskään halutaan nöyryyttä. Niin joo. Voitettiin kuitenkin. Vaikka meinattiin. Voitettiin kuitenkin.